Teuva. Östermark. Näitä nimivideoita tehdessäni en ole vielä törmännyt yhteenkään niin kiistanalaiseen nimeen kuin Teuvan suomen kielen nimi. Jokainen lähteen muru, jonka asiantiimoilta löysin, kertoi hieman eri tarinan, eikä kunta itsekään osaa antaa selkeää vastausta. Nimi saattaa olla johdettu kunnan läpikulkevasta Teuvajoen nimestä, joka niin puolestaan on voinut alunperin olla Thurg, tarkoittain leveää tai hidasta, tai Taffa, alueen eräasukkaan, talon isäntä Stefanoksen mukaan. Tai sitten kunta on ottanut nimensä historialliselta asukkaalta Toppe ja Tenkalta, eli Toppe Teuvolaiselta, tai pyhälle Stefanokselle omistelulta historialliselta kirkolta, tai Hämeen vanhasta ruotsinkielisestä nimestä Tavastelan, koska Teuvo oli ennen Hämeessä, ei Tavastelanissa, ei Tavassa, tai sitten voi olla... Eli voidaan siis todeta, että nimen alkuperä on epäselvä. Vastaavasti nimi Östermark on suhteellisen helppo selittää. Kun Teuvan kirkonkylä 1500-luvun lopulla liittyi tai liitettiin osaksi Närpiön pitäjää, se oli yksi Närpiön itäisimmistä kylistä. Siksi se oli närpiöläisille heidän itämaataan, joten sai nimen Östermark, Itämaa.